sen vinkin, mutta mä en itse uskonut sitä. Saatiko kuunnellut sitä? Mutta... Niin, mä rupesin sitten miettimään, että no niin, jääkö mä kaikista pois? Nyt mä en saa kavereita, mä en tutustu kehenkään, entäs mä missään jotain? Vaikka on ihanaa, että on semmonen hyvä kutina maahan pohjassa ja vähän jännittää ja on ihanaa aloittaa uutta, niin... Kesäspessu studiossa Anni ja Maria, ja tänään meidän podcastin aihe on fukseille. Ajateltiin, että näin kun molemmilla on useampi opintovuosi jo takana, niin jaetaan vähän tätä viisautta. Tai sitten niitä juttuja, mitä ei ainakaan kannata ehkä tehdä. No mitäs Maria, jos sä saisit sanoa nyt yhden neuvon itsellesi sinne, mitä sä 4 vuotta taaksepäin, kun sä aloitit fuksina, niin minkä neuvon sä olisit halunnut kuulla? Tai vinkin? Mä itse asiassa kuulin tämän vinkin, mutta mä en itse uskonut sitä. Saatiko kuunnellut sitä? Mutta mä sain sen vinkin ja antaisin edelleen eteenpäin, että älä ota kaikkea ihan niin vakavasti. Että sitten se kuoleman vakavuus, mikä fuksina ainakin itsellä oli noin about kaikkeen, niin vähän vähemmälläkin stressaamisella olisi selvitty aika samoihin. Mikäs sulla on semmoinen... No mustakin tuntuu, että mä olisin niin kuin sanonut, että ei kannata stressata ihan niin paljon kaikesta. Jos et kaikkea vielä tiedä, niin kyllä se jossain vaiheessa tiedät. Ja kaikki on niin kuin siinä samassa tilanteessa siellä fukseen, niin kuin on fuksi. Ja tuutorit on sitä varten, että jos et se jotain tiedä, niin mene kysymään, koska he tietävät. Joo, ja sitten ehkä semmoinen niin kuin asia, mitä tavallaan opettelee edelleen, mutta mitä niin kuin itselleenkin hokee yliopistomaailmassa yleisesti, on se, että kukaan muu ei ajattele, että sä oot tyhmä, jos sä kysyt jotain, paitsi sinä itse. Siis niin kuin, en ole ikinä törmännyt siihen, että joku olisi silleen, todella tyhmä kysymys, Maria. Tai niin kuin jotenkin suhtautunut siihen silleen, että lähinnä niin kuin itse sensuroi niitä omia kysymyksiä. Vaikka niin kuin siinä luokassa saattaa olla 10 muuta ihmistä, jotka miettii sitä samaa asiaa, ja kukaan teistä ei kehtaa kysyä. Niin oho se, joka kehtaa kysyä. Nimenomaan, siis toi kannattaa kyllä muistaa. Ja siis voin myöntää, että kyllä edelleenkin vielä tulee silleen, että no kannattaako tämä nyt kysyä, että onko tämä kaikille muille nyt itsestään selvää, mutta luultavasti ei ole. Ja kysymällä se selviää ja samalla moni muukin voi just pohtia samoja kysymyksiä, niin jakaa sit sitä tietoa, että kun itse saa sitä. Ja siis on kyllä ollut siinäkin tilanteessa, että kaikki muut itse asiassa tiesi sen asian ja mä en ollut vaan kuunnellut, mutta ei siihenkään kuollut. Nimenomaan. Ja sitten myös niin kun, sen mä koin hyvänä niin kuin itse, että mä jännitin tosi paljon sitä, että kun nyt melkein joka ilta oli joku tapahtuma, että kun kroppa sanoi, että et jaksa mennä, että sun pitää nukkua välillä, niin mä rupesin sitten miettimään, että no niin, jäänkö mä kaikista pois, nyt mä en saa kavereita, mä en tutustu kehenkään, entäs mä missään jotain, mutta siis sain kavereita. Sain seuraavana päivänä kuunnella, mitä niin oli tapahtunut ja silleen, no ehkä saattoi tulla sellainen fiilis, että olisinpa ollut, mutta toisaalta tuli se fiilis, että onpa ihanaa, kun olen levännyt ja niin kuin olen virkeämpi ja jaksan ja tälleen. Että kannattaa kuunnella sitä omaa jaksamista ja sitä, että jaksaako lähteä ja haluuko mennä ja niin kuin niin, mutta sitten kuitenkin suosittelen, että mulla oli toinen, tämä on aika vastakkaiset, mutta toinen oli sitten myös jossain vaiheessa semmoinen, että voinko mä nyt mennä, kun mä en oikein vielä tunne ketään. Että kenen kanssa mä nyt siellä oon, niin menkää, jos vaan niin kun haluatte ja jaksatte, niin menkää. Kyllä, kaikki ihan varmasti tosi mielellään tutustuu niin kun toisiin, ja siinä on tosi monta ihmistä samassa tilanteessa. Myös vanhat opiskelijat tutustuu ihan hirveän mielellään fukseihin, että me ollaan aina tosi otettuja, jos te haluatte meille vanhuksille tulla höpettelemään. No, mites Maria, mä muistan, että kun tuli eka tentti eteen, niin mä niin kun... olin semmoisena stressipallerona, että en tiedä miten päin olisi ollut siellä tentissä. Joo, mä oon edelleen aivan järkyttävä niin kuin, tenttistressaaja, että ne ei niin kuin edelleenkään ole mun ihan parhaita puolia. Toki sen kanssa on oppinut niin kuin, aika paljon pärjäämään. Ja ehkä siinäkin se, että niin kuin, totta kai normaali jännittää ja on ihan ok jännittää. Siis se, että ei sun tarvi olla mikään viilipytty ja niin kuin, handlata kaikkea. Mutta sitten myös ehkä se, että sit jos rupeaa tuntua siltä, että jännittää oikeasti niin paljon, että se vaikuttaa siihen suorittamiseen, niin yliopistolla on ihan tosi paljon tukipalveluita ja siitä kannattaa niinku jutella kavereiden kanssa ja oppiaineen kanssa ja sitten ehkä niinku opettajankin kanssa. Ja usein se, että tuommoisen asian sanoo ääneen, niin helpottaa sit myös sitä niinku tilannetta jo itsessään.
Kyllä, ja siis no, olen edelleen aika katastrofiaattelija ja stressaaja, mutta mä oon kuitenkin oppinut sen, että se ei, no, mä oon aika hyvin oppinut sen, että ei se maailma kaadu siihen, vaikka se tentti tulisi hylättynä takaisin ja se joutuisi menemään uusimaan, on käynyt monesti uusimassakin, ja niin kuin silleen niiden ekojen tenttien jälkeen, niin ehkä vähän niin kuin, kun mä jännitin niin kuin nimenomaan sitä, että osaanko mä nyt, siis mitä sinne tenttiin pitää kirjoittaa, että minkälaisen vastauksen pitää olla, että onko mä nyt tarpeeksi fiksu ja muuta, niin sitten siihen kuitenkin jotenkin silleen, en mä tiedä voiko sanoa, että tottuu, mutta niin kuin, että ei se olekaan niin mullistavaa, kun on ajatellut, että se tentti on niin, niin semmoista, mä en osaa oikein sanoa, millä sanalla mä sitä kuvaisin, mutta. Ja siis tommonenkin on semmoinen, että sähän voit kysyä vanhemmilta opiskelijoilta, tai esimerkiksi tuutorit on ehkä tähän se kaikkein paras. Että kysäset, että hei, että mua jännittää tosi paljon, että miten sinne pitäisi vastata, niin ihan varmasti sitten niin kuin saat sitä niin kuin vinkkejä ja apua. Ja ehkä niin kuin tavallaan aasinsiltana tuosta niin kuin odotuksista, mitä itse lataa niin kuin ekaan tenttiin ja ekaan kaikkeen ja ekoihin bileisiin ja ekaan vuoteen. Niin tavallaan se, että sitä yliopistoa on kuitenkin aika monta vuotta edessä. Et sen niin kuin, mut menee hurjan nopeasti. Menee hurjan nopeasti, mutta siis se, että ei kaikkea sitä ei tarvitse ladata siihen sun ensimmäiseen vuoteen. Sun ei tarvitse kerätä tekemään kaikkea silloin. Ja niin kuin se, että ainakin itsellä oli tosi korkeat odotukset niin kuin just ekalle vuodelle. Ja totta kai se on niin kuin ihanaa, jos se on niin kuin tosi mahtava. Mutta on myös niin kuin varsinkin uskoisin, että korona-aikana on tullut niitä tilanteita, että se eka vuosi ei ole siitä ehkä ollutkaan ihan semmoinen kuin on ajatellut. Niin joka syksy saa aloittaa niin kuin uuden vuoden ja saa niin kuin tavallaan aloittaa puhtaalta pöydältä. Ja siellä on ne jutut ja sä saat mennä sinne mukaan. Ja joka vuosi sulla on se mahdollisuus tutustua uusiin ihmisiin ja sosialisoitua ja päästä niin kuin uudestaan mukaan uusiin juttuihin. Niin ehkä muistuttaisin myös siitä, että vaikka on ihanaa, että on semmoinen hyvä kutina maahan pohjassa ja vähän jännittää ja on ihanaa aloittaa uutta, niin kuitenkin sulla on aika monta vuotta siinä sit aikaa myös. Kyllä, ja just niin kuin niin, musta tuntuu, että mullakin oli varmaan odotukset aika korkealla, mutta sitten samalla mulla oli ehkä jotenkin semmoinen, että mä en osannut oikein asettaa mitään odotuksia, koska se oli niin uusi ja jännittävä maailma, mihin astuu sisään. Ja sitten jotenkin niinku, silleen, en mä tiedä, ehkä kun hankki semmoisia rutiineja ynnä muuta, niin sitten ihan huomaamattaan olikin vaan niinku, ei niin voi sanoa mulskahtanut sisään, mutta yhtäkkiä uppoutunutkin sisään siihen semmoiseen opiskelijaelämään ja siihen, niin kuin, että mitä se on nyt, kun sä oot opiskelijana yliopistossa ja miten tää lähtee tästä pyörimään. Ja niin kuin, niin. Ja mä en tiedä, musta tuntuu, että mä nyt samalla tavalla kuin luultavasti viimeinen vuosi lähtee, niin lataan odotuksia tänne, että no ihan samoin. Viimeinen kaikkea, miettikää. Enemmän mä vaan lataan odotuksia tähän kuin se vuosivuoteen. Niin ja sit jos miettii, että niinku, miten paljon kaikkiin näihin, mä nyt voidaan tälleen, olemme niin vanhoja ja viisaita, ei vaan, ei vaan siis, kun on niin monta vuotta takana yliopisto-opintoja, niin fuksivuosi oli tosi hyvä, mutta kyllä niin kuin kaikki muutkin vuodet on ollut tosi hyviä. Ja just mitä Maria sanoi, että musta tuntuu, että mä oon joka vuosi niin kuin sosialisoitunut enemmän ja saanut uusia kavereita ja niin kuin kokenut, nähnyt uutta. Ja, silleen niin kuin ja tehnyt uusia juttuja joka vuosi, siis vaikka sen niin kuin ajattelee, että totta kai fuksivuoden tulee tosi paljon uutta, mutta myös kaikkina vuosien sen jälkeen tulee niitä uusia juttuja. Et ei se niin kuin lopu siihen. Nyt tuntuu, että kun viimeinen vuosi on tavallaan taas niin kuin aika uuden edellä. Niin, siis nimenomaan se. Ja just silleen, aloitat sivuaineen, oot taas uuden edessä, oot ehkä tuutorina, oot taas uuden edessä, lähet ehkä vaihtoon, sulla on kaikkea. Maisterivaihe. Kyllä, just silleen, niin kuin, että ikinä oikein tiedä, että mihin ne opinnot vie. Ja ehkä kannustankin olemaan tosi avoin. Ja esim. Mä voin sanoa, että mulla oli tosi, silloin kun mä tulin yliopistoon, niin mä olin ihan varma, että mä otan liikunnan sivuaineeksi. No, onko ottanut liikunnan sivuaineeksi? No en. Tie on vienyt. Tämä siis se, että kaikilla meillä on ajatuksia siitä, että miten se yliopistoura tulee menemään, mitä sä tuut tekemään, mitä sivuaineet sä tuut ottaa, niin uskaltakaa myös päästä niistä niinku irti. Että jos ne ei enää toisen vuoden kohdalla palvele sua, niin keksi jotain uutta tavallaan silleen, että okei,
toki osa tietää siis oikeasti tullessaan, että mitä haluaa tehdä, ja se on ihan mahtavaa, tehkää se. Mutta jos jossain kohtaa tuleekin se tunne, että okei, ehkä joku toinen polku olisi se mun juttu, niin uskaltakaa oikeasti hypätä. Mä tulin tänne sen perässä, että musta tulee sairaalafyysikko. Tuleeko susta sairaalafyysikko? Todellakaan tuu sairaalafyysikko. Mä en käynyt yhtään sairaalafysiikan kurssia. Mä ymmärrän niistä tuon taivaallista. Mä ihailen niitä, mutta ei oo tulossa sairaalafyysikkoa. Vaan mä hyppäsin aivan toiseen niin kuin ääripäähän ja teen niin kuin ilmastotutkimusta tällä hetkellä. Mutta toi on niin kuin... Siis molemmat on mahtavia. Jos sä tiedät sen, että sulla on selkeä suunta ja se tuntuu susta hyvältä, mene sen mukaan. Ja niin kuin kyllä. Mutta jos niin kuin jossain vaiheessa onkin silleen, että ei vitsi, toinen juttu kyllä olisikin... Niin kuin kivempi mun mielestä, niin mene sen oman mielen mukaan, koska mä muistelen myös sitä, että siis mulla on semmoista sivua näitä, mitä ihan hirmu moni, ne ei ole ehkä niitä suosituimpia, eli varhaiskasvatusta ja sit lisäksi suomen kieltä ja kirjallisuutta, ja molemmissa oli aika paljon oppia, niin ne, en tiedä, onko sit sen takia vai muuta, mutta mä mietin silloin, että no kannattaako munkaan nyt ottaa tämmöistä, että kun tässä on ihan hirveästi työtä ja ynnä muuta, mutta mä oon saanut niin kuin näistä sivuaineista esimerkiksi ihan upeita ystäviä ja niin paljon, niin kuin, vaikka mä olisinkin nyt sit ihan vaan luokanopettajana, niin mä oon saanut näistä sivuaineista tosi paljon niin kuin siihen omaan ammatilliseen osaamiseen ja mä oon onnellinen, että mä lähdin kulkemaan just sitä omaa polkua ja niin kuin, vaikka se liikunta olikin tosi silleen vahva, mutta kun se rupesi tuntua, että no ei se nyt olekaan sit ehkä niin kuin se, mitä mä haluan tehdä, niin kyllä kannatti. Kyllä, ihan varmasti. Ja itse omaan vähän samanlaisen kokemuksen. Mulla on itselläni semmoisia sivuaineita, mikä hirveän monella ei ole. Eli mulla on niinku fysiikalta ympäristötieteitä ja sitten mä oon lukenut niinku kemiaa ja semmoisen pienen sillisalaatin silloin aikanaan kandivaiheessa niinku sivuaineita. Ja en kadu kyllä hetkeäkään. Siis ihan mahtavaa, että siitä pystyy oikeasti muokkaamaan sitä niinku tulevaisuuden osaamista. Ja mä koen, että mulle se... Niinku, osaaminen myös muihin luonnontieteisiin ja se ympäristötieteellinen painotus on just se juttu. Niin vaikka se olisi se kaikkein tyypillisin ratkaisu, niin kannattaa uskaltaa hypätä ja oikeasti niin kuin tehdä niitä oman näköisiä ratkaisuja. Et kyllä niin kuin ne kantaa sitten kuitenkin. Mä haluan uskoa, että se kantaa. Palataan 5 vuoden päästä. Joo, ja sit taas tämmöinen uusi aasinsilta, mutta tohon niin kuin, tohon tommoseen, että kannattaa niin kuin luottaa ja antaa mennä, niin mä kyllä suosittelen myös niin kuin sitä silleen, sanotaanko, että pikkusen poistumaan myös sieltä oman mukavuusalueen, niin kuin oman mukavuusalueen ulkopuolelle ja kokeilemaan, koska nimenomaan nyt kun sä opiskelet, niin sulla on mahdollisuus kokeilla erilaisia juttuja ja muuta, koska välttämättä sitten työelämässä ei ole enää semmoista mahdollisuutta niin paljon kokeilla. Ja sit voikin olla, että olisikohan joku toinen juttu ollut sittenkin niin kuin enemmän mun juttu. Ja sama esimerkiksi, niin kuin, jos nyt ei puhuta vaikka omasta jaksamisesta tai muuten, että miettii, että no just, että on vähän ujo. Esimerkiksi niin kuin mä olin tosi ujo fuksivuonna, musta tuntuu, että musta on kasvanut ihan whole new ihminen tässä yliopisto-opintojen aikana. Niin silleen, niin kuin, kun miettinyt, että no uskaltaako mennä nyt isoon uuteen porukkaan ja jonnekin opiskelijatapahtumaan, olipa sitten piknikki tai aprot tai muuta, niin kannattaa käydä edes kerran kokeilemassa, koska... Vähän niin kuin sama kuin päiväkodissa lapsille sanon, että jos nyt et maista tätä porkkanalaatikkoa, niin et sinä tiedä, tykkäätkö sinä sitä ennen kuin olet maistanut, että kannattaa maistaa. Kyllä, ja siis kun tapahtumiin voit osallistua niin eri lailla, että aika, ainakin meillä Kuopiossa on aika usein tämmöisiä niin kuin rastikierroksia erilaisissa tapahtumissa, mitkä on usein sitten ulkona ja sitten on jatkot niin kuin jossain baarissa. Niin kuka sanoo, että sun pitää lähteä sinne jatkoille, jos sä et halua? Sä voit tulla vaan sinne niin kuin kiertelemään niitä rasteja pihalla. Tai sit sä voit tulla vaan sinne baariin. Tai ihan mitä tahansa siltä väliltä. Että niin kuin ne tapahtumat kyllä muovautuu ja oikeasti siis laittakaa niin kuin teidän vuosikurssikavereille viestiä. Että hei, moi, nähtiin tänään matikan luennolla. Voidaanko lähteä yhdessä tänne? Koska siis mitä tapahtuu, jos se sanoo ei? Eikö maailma ei siihen lopu. Mutta kuinka kivaa päästä tutustumaan johonkin ihmiseen ja mennä yhdessä sitten, jos se jännittää vähemmän. Kyllä, ja tuohon samaan mä sanon, että vaikka jos te olette jotain luentoa tai jotain pienryhmää tai muuta ja siinä rupeaa kertyä porukkaa, niin mene rohkeasti, kerää vähän rohkeutta ja mene sen silleen, moi, mä oon Anni, ketä te ootte, että vitsi miten kiva, että ollaan niinku
kurssikaveri, musta tuntuu, että niinku, tämä on mun sellainen taktiikka, varmaan monet käyttää tätä, mutta siis tälleen, kun on mennyt vaan juttelemaan, niin on saanut niinku, hurjasti ystäviä, kavereita ja niinku, muutamia semmoisia ystäviäkin, mitkä edelleen niinku, näin kuin viides vuosi alkaa, niin on niinku, ihan sydänystäviä. Toivon, että se jatkuu niinku, ihan yliopiston jälkeenkin, mikä en sano tätä sanaa. Ja just silleen, niin kuin, mä en tiennyt ketään, niin kuin, kun mä lähdin, mä en tiennyt ketään, kuka oli niin kuin, edes Savon linnassa. Mä tiesin, siis mä oon sanonut yhden mun parhaimmista kavereista tätä kautta, siis mä tiesin, että mun silloisen parhaan kaverin lukioystävä on tulossa sinne. Ja meillä oli joku tämmöinen tutustumisleikki, missä piirissä, niin kuin niin kuin sisäpiiri ne meni yhden eteenpäin ja ulkopiiri pysyi paikalla. Et käytiin niin kuin läpi ihmisiä. Siinä oli niin kuin Köksältä, Kässältä, Vakalta ja Lokapipuolelta. Sitten mä ihan tuntemattoman tytön kohdalle tupsahdan ja se katsoo mua silmiään silleen, oot se Sonjan Anni? Ja mä niin kuin häkeilin sitä hetkestä ja sitten mä katson sitä tyttöä silleen, oot se Sonja Janita? Ja niin kuin siitä hetkestä lähtien niin kuin jo näin niitä niinku sit. Ja vaikka oli vaan tämmönen pienen pieni linkki, me oltu koskaan nähty, niin esimerkiksi siitä niinku lähti ystävyys tulille ja monen monta muutakin tarinaa, mutta tulisi pitkä podcast, jos molemmat rupeis tässä kertomaan kaikkia alut. Mutta tuohon liittyen tuli mieleen siis se, että aika useinhan, tai niinku fuksia jaetaan kaikenlaisiin pienryhmiin ja niistä saattaa muodostua niinku jonkunlaisia sit niinku pysyvämpiä ryhmiä, niin siis herranjumala, ei 2 viikkoa määritä mitään, että jos susta näyttää, että toi porukka näyttää niin siltä, että mä haluaisin ihan sikapaljon mennä sinne mukaan, mutta mä en uskalla, niin herranjestas, mene ihmeessä. Ei niinku, en oo kuullut, että olisi tullut niinku ikinä sellaista tilannetta, että vaikka jonkun tuutariryhmän muodostuneen ryhmän porukka olisi ollut, että joo, et voi tulla. Että siitä niinku itse pelkää, mutta kuitenkin tämä on yliopisto ja kaikille löytyy varmasti se oma ryhmä. Ja se on ehkä se, mitä mä olisin niinku itsekin halunnut kuulla. Koska kyllä sitten kaikilla on ehkä joku semmoinen pieni pelko siitä, että entäs jos mä jäänkin ihan yksin ja mä en löydä mitään porukkaa tai ketään kaveria tai mitään muuta, niin menkää ihmeessä niinku sanomaan vaan vaikka moi. Ja sitten voi sanoa, että jännittää ihan hirveästi. Ja luultavasti toinen vastaa, että niin jännittää. Ja just niinku sitä, siis mä en tiedä, kuulostaako tämä tosi semmoiselta kliseiseltä, että niinku, että kyllä sieltä saa ystäviä ja menee rohkeasti ja tälleen, mutta niin se on käynyt. Ja siis, no mä en usko, että kellekään kävisi silleen, että voi toki käydä, että ei saisi niinku siltä omalta alalta, mutta yliopisto on täynnä ihmisiä. Ja siis mäkin olen esimerkiksi, kun mä oon ollut kesätöissä, niin se on ihan mahtavia ystäviä, jotka ei ole luokanopettaja-alalla, vaan ihan muilla aloilla. Ja sekin on niin kuitenkin rikkaus, että niitä on sitten monelta alalta. Ja siis tuohon, mitä sä sanoit, että se rupeaa näyttää siltä, että porukat muodostuu, niin musta tuntuu, että vielä näin myöhemminkin saattaa joskus tuntua, tietysti on muodostunut sellainen niin kuin oma porukka, vähän niin kuin kenen kanssa istuu, mutta sitten siellä on niitä porukoita. Mutta sitten, kun teidät jaetaankin johonkin ryhmätyöryhmiin, ja siellä onkin ihan eri porukasta ihmisiä, sitten sä rupeat miettimään silleen, että no, että niinku ajatteleekohan nyt, että tommonen nyt tulee tuolta tähän meidän ryhmään, että niinku voi vitsi. Ja ei ole kertaakaan käynyt silleen, vaan on vaan ollut, että ei vitsi, nämä on huippuja tyyppejä. Ja sit jos tuntuu niin kun vaikealta niiden oman vuosikurssilaisten kanssa heti lähteä tutustumaan, niin esimerkiksi Isyllä on kerhoja, jossa sä voit jonkun yhteisen harrastuksen parissa tavata ihmisiä. Sykettä, palvelut, liikuntapalvelut, sä voit etsiä sieltä ihmisiä, jotka tykkää vaikka samasta lajista tai tykkää harrastaa. Tai et niinku vaihtoehtoja on ja ihan varmasti jokainen löytää sen oman näköisensä vaihtoehdon siihen, kun vaan rohkeasti etsii. Kyllä, ja sitten niinku ehkä fuksivuodelle vielä yksi hyvä vinkki on se, että monelle voi tulla koti-ikävä. Mullakin oli koti-ikävä silloin. Mä soitin äitille ensimmäiset 3 kuukautta joka päivä. Mä varmaan soitan vieläkin äitille, varmaan joka päivä. Semmoisen 5 minuutin checkin, että mitä kuuluu, okei, heippa. Joo. Mutta siis semmoinen, että
Rupeaa semmoisia jotain tiettyjä rutiineja siihen sun arkeen. Esimerkiksi jos sä oot, sanotaan nyt, asunut vaikka Rovaniemellä ja sä oot siellä käynyt salilla ja lenkillä ja sit sä oot käynyt vaikka tanssitunneilla tai pelaamassa shakkia tai muuta, niin kato, löytyisikö Joensuusta tai Kuopiosta niitä samoja harrastuksia. Mene rohkeasti mukaan uusiin piireihin ja hanki semmoisia samantyylisiä rutiineja, niin se arki alkaa sitten nopeasti, kyllä mä sanoin, että se arki nopeasti muuttuu sitten semmoisessa opiskelijaelämän arjeksi. Ja kuule jo viikon jälkeen täällä yliopistolla, kun vanha tekijä ei kuule sitten, vaan painellaan menemään tielle. Näinpä. Ja kattokaa Tuudon kartasta, jos sitten löydän luokkia. Joo, siis luokkia ei kannata ressaa. En mäkään tiedä, missä joku heittää mulle joku luokan, niin mä sen mikä. Ja mä voin nyt sanoa, että mä oon vuoden ajan tehnyt näitä hommia ja mä oon, no en, sanotaanko, että ehkä 5 kertaa käynyt Kuopiossa, on mä ehkä enemmän. No kuitenkin suunnilleen. Mm-hmm. Ja just tässä Maria johdatti mut tänne äänittämään podcastia, niin ei oltu kävelty 2 minuuttia, niin mä sanoin Marialle, että mä en osaisi enää ulos täältä. Älkää stressatko, että niinku 5. kerralla ei tarvitse vielä osata, niinku, että miten nämä kampukset menee. Mut hankin niitä rutiineja ja mun vinkki vielä fukseille on Joensuussa, että jos liikut pyörällä, niin muista valot ja katso, missä menee pyörätie ja milloin pitää ajaa ajoradalla, koska näitä saatetaan joskus poliisit sitten ratsata syksyllä, että onhan kunnossa valot. Samat sanat tänne Kuopion päähän. Tosin Kuopiossa pyöräily on muutenkin vähän urheilullisempaa maaston muodoista johtuvista syistä, ainakin osasta kaupunkia. Kyllä, mutta tutustu sun, jos sä tulet aikaisemmin, niin kannattaa vähän tutustua jo paikkoihin, ehkä katsoa se, että miten, mistä kannattaa mennä yliopistolle, millä sä pääset sinne pyörällä. Sanoin, että käy koulureitti. Ihan kun olisit menossa ekalle, niin kato, missä se on se paikka, minne sun pitää mennä ja kävele se kerran. Kyllä. Ja sitten, koska se on jo yksi asia, tai mä oon ainakin semmoinen, että mä stressaisin jo sitä, että miten mä pääsen sinne, jos mä en ole käynyt. Mä olin 1,5 tuntia ajoissa ihan vaan, koska mä pelkäsin, että mä eksyn. Musta tuntuu, että sama juttu, että niinku. Ja sitten se on hyvä, että jos sä näet muitakin niin kun ehkä samoilla suunnilla haahuilemassa ja silleen, että ei oikein tiedä missä on, niin sitten kannattaa jo siinä vaiheessa niin kun mennä vähän bondaamaan, että hei, et sattuisi ole sama ala opiskelijoita tai menossa samaan suuntaan. Mm-hmm. Koska siinäkin on niin kun, tulee semmoista, te olette kaikki siinä samassa tilanteessa. En tiedä monestikaan olla hoettu tämä sama. Tämä, mutta rohkeutta. Rohkea ja avoimin mieli ja kysykää, jos joku mietityttää. Ja jos niin kun tuntuu liian isolta kynnykseltä kysyä vaikka tuutorilta tai kurssikaverilta, niin kysykää multa ja Marjalta. Tai uusilta lähettiläiltä, laittakaa Instaan viestiä. Kyllä. Sitten vastataan ihan varmasti. Ja me voidaan tässä Marjan kanssa, niin kun, meidän mielestä tyhmiä kysymyksiä ei ole olemassa, joten kaikki vaan. Kysykää vaikka, että ollaanko me kissa- vai koira-ihmisiä tai että missä on lähin vessa tai ihan sama. Ei ole tyhmiä kysymyksiä. Näinpä. Mutta ihanaa fuksivuotta kaikille meidän uusille fukseille. Nauttikaa. Kesäspessuilemisiin, moi moi!